alue. Alankomaat, kyllä. Turkmenistan. Sehän se oli. Asetettelisiä. Anna sähköpostiosoitteeseen edistääksesi asusjäseneksi rekisteröitymistä ja McAfee-tilin asettamista. Mitäs mieltä sinä olet McAfeeista? Mä oon tässä asentamassa tätä, mutta tota... Siellä... Menetkö vähän niin kuin pois? Miksi? Mä asennan tätä konetta. Testasit se jo sen hirulaisen. Testasit sen hirulaisen. Toimiko se hiiri? Mitä? Toimiko se hiiri? En mä tiedä, en mä kokeile.